Tensor Biomed-projektissa kehitetään uusia koneoppimismenetelmiä lääketieteen tarpeisiin. Tyypillinen esimerkki kysymyksestä, johon me yritetään vastata, on esimerkiksi, miten tietty lääkemolekyyli tehoaa tiettyyn tautiin tietyllä potilaalla. Eli kehitetään tietynlaista henkilökohtaista lääketiedettä. Ja tällaisia kolmen osan yhdistelmiä, lääkkeiden, tautityyppien ja potilaiden yhdistelmiä on jo niin suuri määrä, että perinteisellä tavalla tällaisten aineistojen mittaaminen ja hoitojen kehittäminen on äärimmäisen haastavaa. Sen takia tarvitaan koneoppimista. Me ollaan tämän tyyppisiä datoja jo kerätty. Kun nämä datat näytetään koneoppimismenetelmällä, tekoälyjärjestelmällä, tämä menetelmä voi niiden perusteella tehdä ennustuksia uusille yhdistelmille, uusille lääkkeiden, tautien ja potilaiden yhdistelmille, jota se ei ole vielä aikaisemmin nähnyt.